jo lähti. Riimit ja 03 freestyle, täällä on tähti. Varsinkin faneille teen, kuulijoille kaikille, huutelijoille teen tämä biisi. Kiitos näkemiin kaikille artisteille mä tän teen. Faneille, kuulijoille, huutelijoille, en teen huutelijoille, kaikille artisteille, faneille, niille, näille, todellisesti mä teen. Siis kiitos, että sain tehty pitejä, remix, biitejä näitä, niitä teille, ystäville, kaikille, omalle perheelle, niille, näille, biiteille. Todellakin teille, kaikille, ystäville, perheille, todellakin artistineille, biiteille täällä, ystäville, väreillä teen nämä, hei, biiteille, diipeille, artisti 03 freestyle, ehkä tekee Allahesta, ei vaan kahdesta, hei, ystävät, hädästä tunnetaankin muutenkin dollarin silmit on aina kuvis, ei kannata pitää vaan jalat nöyrästi maas, alttavaa. Hei, yläkerrasta kuuluu melua, se taitaa olla yläkerran herra. Pitäkää jalat maas, että ei tarvit tulla tapaa teitä. Onko se meitä vai heitä? Se on meitä ja heitä. Ne oli niitä näitä kerran. Pitäkää meitä, ystäviä heitä. Hei, me ollaan Lahdesta 15 800. Päijätämme kiitos näkemiin kaikille ystäville, tutuille, perheille ja erheille. Ystävät Lahdessa tunnetaan nimellä rehellinen luottamus. Kaikki on erheitä perheille. Hei, rehellinen toiminta. Hei, luottamus. Kaikki on yhdessä koos perheet, ystävät lähellä, voimia, kunnioitus. Siis rehellistä toiminta. Perheet, kaikki perheet, muutenkin kaikki on perheenä. Au! Se toimii yhdessä koos kaikki, että yhtä ja työtä toimii kaikki yhdessä koos. Todellakin, hei, mitä siis änkyttävän en todellakaan änkytä, mä teen biisin teille, ystäville kaikille, remixille kaikille, biiteille, jotka antaa mahdollisuuksia muillekin tavoilla, genereille tuulilla. Hei, pitäisikö vetää vähän kuusia, jatsia tuulilla, hei, huudele näille, niille, kaikille ystäville, teille, pumpa, ei, teille, huudele näille, tärannit on, puolelle, huudele kaikille, tunteille, tyylit, tavat, pelkästään sanat nää, hei, 03 freestyle tavat, tyylitavat, tehkää lauluja, nää on ihanat sanat, muutenkin te teette näistä biiseistä mikserin tavoite, tohtori siellä, muutenkin fanit siellä, hei, nostan hattua teille, Lahdesta 03 freestyle, räppää, päräyttää, räppää, tuntuu hyvältä aidolta, oikealta hyvältä tuntuu aina. Joka puolelta sieltä ja kesä on tulossa vasta ja nyt hei, siellä täällä joka puolelta perheenä olla, erheitä katelaa, kaadutaan joskus, noustaan ylös, kiitos näkemiin kaikille. Mertojan kanssa ollaan nyt semmoinen vajaa 7